Moi kaikille, mun nimi on Kaapo ja sä katsot mun ensimmäistä vlogia tällä kanavalla. Mitä ihmettä? Mä oon tehnyt tälle kanavalle monta vuotta mun joukkueiden vlogeja kisamatkoilta, mutta mä ajattelin tehdä ekaa kertaa ihan vlogin mun omasta elämästä. Tänään mä oon menossa tiivistämälle kattoo Jacksonin keikkaa ja myymään sinne paitoja, niin mä ajattelin, että olisi kiva ottaa teidät mukaan tämmöiseen rentoon perjantai-päivään. Ekaksi mä käyn hakee mun joukkueen lettinauhat postista. Ne saapui just, mulle tuli saapumisilmoitus. Niin kävelän tuohon Myyrmanniin ja hakeen ne lettikset ja sitten jatketaan päivää siitä. Tuolla on varmaan ihan sairaan kylmä, mutta meidän pitää nyt pärjää näillä. Oikeasti päivän ärsyttävin osuus, koska meillä on niin paljon tämmösiä kaiken maailman lamppuja ja meininkejä, niin mun on pakko käydä siis vetämässä kaikki nää irti, koska me emme tykkää sähkön hukkaamisesta. Kattokaa tätä auringon määrää ja todellista ihana säätää Myrtsissä. Mutta tosiaan tää mun kanava ei nyt keskity niinku mun valmentamiseen millään tavalla, vaan mun oman elämän juttuihin ja matkoihin. Mutta tää nyt tuli tää paketti, niin mä haen mun joukkueelle tosiaan ne. Ja noi lettinauhat on siis semmonen hiuskoriste, mitkä tulee niin kuin urheilijoiden päähän kisoihin. Et jos ootte kattonut ikinä niin kuin mitä on noi rusetit, mitä laitetaan hiuksiin, niin ne on periaatteessa semmosia. Mutta joo, haetaan sitten nytten alta pois. Siis tää on niinku D-vitamiini överit. Täällä on ihana sää, vaikkakin tää on ihan rempas koko Myyrmäki. Niin täällä on aivan ihana sää tänään. Oli pieniä vaikeuksia löytää nyt tuonne postiin, mutta mä löysin sinne, se oli täällä Myyrmannin ulkopuolella. Enpä muuten ennen tänne tullut hakea paketteja, niin we found it! Mä tulin tänne omapostiin, niin tää on siis tämmönen järkyttävä niin kun laitos. Täällä on vaan näitä kaappeja, niin mun pitää nyt etsiä se oikee. Se oli joku 299 tyyliin. No niin, kattokaas, sieltä löytyy. Wow. Mä tulin nyt kotiin ja ihan ekana avaan tämän paketin, mutta tässä vlogissa mä en paljasta näiden sisältöä, vaan jos seuraat @FTC Wild Monkeys IG:ssä, niin näet sitten siellä aikanaan paljastuksen, mutta nyt mä avaan tän ja sitten jatkamme elämistä. Mä nyt pakkaan tavaroita, mun pitää pakkaa tälle ja huomiselle tavarat ja sitten katsoa meikit ja muut, koska mä menen tästä sitten droppaa itse asiassa tämän pussin niin mun valkkuparille Vallilaan ja sitten mä menen siitä Aavalle laittaa meikkiä ja muuta, niin mä pakkaan nyt tavarat. Let's get this bread. Niin ja tosiaan mun päivän asu, mähän en oo sitä esitellyt, vaikka tää vilahdottais monta kertaa, niin tosiaan mulla on tämmönen musta, vähän polopaita henkinen teepaita, en tiedä. Sitten mulla on alla tämmönen Junkyardin tai Zalandolt hommattu mesh-paita ja sit mulla on Reservedin tommoset vähän niinku 70-luvun kasari meininkin farkut. Tää ei nyt oo semmonen huippumalli haussa, vaan it's giving huippumalli kalliossa ehkä enemmänkin. Mutta näillä mennään keikalle, koska en jaksanut miettiä sen vaikeampia juttuja. Ja kuitenkin teema on come as you are, eli en aio stressaa nyt vaatteista liikaa kuitenkaan. Okei, update. Mä tulin ottaa mun valkkoveri tähän sen työpaikalle, että se ottaa ton meidän paketin. Ja sit mä menen takas triplaan. Mä siis tulin äsken triplas tänne. Mä menen tästä takas triplaan. Ja sitten mä menen siitä Aavalle sitten. Hai. Hai. Me laittaudutaan nyt. Mä en tiedä mitä mä laitan päälle. Nyt on kriisi. Ihan helvetin kokoinen. Tässä olisi näitä vaihtoehtoja sitten, että... Tykkää ja kommentoi minkä Aava laittaa. Paras kommentti saa pusun. Jep. Moi! Moi! Me odotan olla aika valmiita. Melkein. Melkein. Mä näen jotenkin tosi oranssit nyt tässä valossa. Se voi olla kans mun meikkiväri. No mut mä oon tämmönen vitu kalpea.
On täällä nyt myymässä näitä paitoja. Täällä meillä on meidän oma myyntipiste. Ja vielä ei mennyt kaupaksi, mutta toivotaan, että illan edessä lähtee vähän paitoja myyntiin. Mutta hyvältä näyttää tällä hetkellä. Time is it? Jackson time! 23 eli 8. We have our first gig here. Eikä mun enää karot näin. Ei näy. Hyvä. It gets hard to keep it. It gets hard to keep the same. Väliaika-update. Täällä ei ole tapahtunut mitään. Täällä on vasta eka keikka käynnissä ja paitoja ei ole mennyt vielä. Että vähän seuraillaan sitten meininkiä. Ja täällä ollaan 2 tuntia, on vielä tapahtuma käynnissä, niin let's see, että meikö paidot myynniksi. Okei, terkkuja täältä editointipöydältä. Mä oon editoinut tätä vlogia ja mä huomasin, että tämähän jäi kesken. Että en tehnyt mitään closausta, mutta oli ihan superhauska ilta. Hyvä fiilis ja ihan ehdottomasti menisin uudestaan. Eli jos tää oli eka kerta, kun tutustuin Jacksoniin, niin suosittelen tulee seuraaville keikoille. Oli ihan huippuartisteja siellä paikan päällä ja jotenkin, en mä tiedä, lämmin tunnelma. Et eihän tuolla ollut kuin 200 ihmistä tuolla niinku tiivistämällä, et ei mikään niinku väkitungos, mutta sitäkin parempi meininki, ihan ehdottomasti. Mut kiitos kun katsoit mun ekan vlogin, mä päivittelen sitten kun on tulossa lisää vlogeja. Toivottavasti tykkäsit, jätä kommenttia ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!